järjestyksessä läpi. Kauan meni. Kauan. On Bob Dylanin koko albumidiskografia kuunnellut järjestyksessä läpi. En bootlegeja, en liveä, en kokoelmaa, vaan pelkästään ne albumit. Joo. Tällä hetkellä on menossa Neil Youngissa, on ehkä tuossa 92 vuodesta. Okei. Niin on huomio se, että Mestari käskee, that's all. Olenko mä sitten taiteilija, jos mä olen orkesterimuusikko? No varmaan ehkä, joo. En halua tietenkään väheksyä hienoa duunia, mutta se vapaus, mikä tässä hommassa, mitä mä teen tällä hetkellä, mä voin kirjoittaa just mitä mua huvittaa. Mulla ei ole mitään rajoja siinä. Ja jos selaa meidän historiaa, esimerkiksi Neljän Ruusun biisejä, niin siellä on kyllä niin laidasta laittaa raporttia ja kaikenlaista. Ja yleensä tietenkin mä kirjoitan aina musiikkiin, että se on se ensimmäinen asia, mikä mua inspiroi, on se musiikki. Totta kai mulla on niin kuin kännykkä täynnä, tietokone täynnä kaikkea niin muistiinpanoja. Ja niihin mä turvaudun sitten siinä vaiheessa, kun se musiikki ei heti tuo mulle sitä niin kuin assosiaatiota tekstiin. Ja hyvin monta kertaa mä voin laulaa, mitä mua huvittaa, mä voin improvisoida, totta kai ne biisit suurin piirtein menee, että siinä on ne samat sanat ja sama melodia, mutta niissä voi kuitenkin periaatteessa tehdä mitä vaan niin kuin fiiliksen mukaan. Hyvin pitkälti voi melkein valita, minne menee keikalle. Että jos on semmoinen vaikka liian pieni lava jossain tai liian jotenkin mihkeä paikka, niin voi sanoa, että jos vaan jatkat on samaa mieltä muut bändikaverit, että ei mennä. No nämä on vain yksiä esimerkkejä. Että tässä on niin paljon vapautta, että se on ihan siinä mielessä äärimmäisen hienoa hommaa ja mä oon kauhean onnellinen ja kiitollinen, että mä saan tehdä tätä. Mutta ettei sitä nyt ihan mitä tahansa kuitenkaan viitti kirjoittaa, mutta lähtökohtaisesti niin kuin, kyllä, mutta sitten kuitenkin se oma moraali tai sensuuri, mikä sä onkaan siinä, niin mennään sen mukaan. Ja jos sanon siis sulla muistikirja, johon sä laitat ylös ajatuksia, joita on tullut? Kännykkä on aina mukana, koska harmittavaa usein se on sille, että on jossain, mä oon puhunut myös kollegoiden kanssa tästä, että on puoli unessa. Että sä oot niinku jossain, et ihan unessa, mutta et oikein täysin valveallakaan. Silloin tulee omasta mielestä älyttömän hyviä ideoita, sekä musiikillisia että tekstillisiä. Mutta on liian väsynyt, että jaksaisi nousta laulamaan niitä tai tallentamaan. Ja musta tuntuu, että noissa mä oon missannut tosi monta kuolematonta kappaletta. Mutta toisaalta joskus kun ne saa jonnekin talteen, sit kuuntelee, että ihmisen psyyke on mielenkiintoinen mieli ja mielikuvitus ja nämä unihommat kaikki. Nämä on hyvin mielenkiintoisia juttuja. Näin puhuu Ilkka Alanko Radio Suomen suorassa haastattelussa, joka tehdään hänen perheensä luota ja heidän kartanoltaan Espoosta Nupurista. Kuunnellaan seuraavaksi kappaleen nimeltä Verison Karelia Expressin musiikkia 2004. Mikä siinä on idea siinä kappaleessa? Niin, se on tehty vasta 2004. Tämä on tietenkin automaattinen assosiaatio omaan isään. Mun isä menehtyi vuonna 1983. Sä olit nuori mies. Mä olin 13 silloin, eli vähän turhankin nuori, mutta en mä siitä suoranaisesti koskaan kirjoittanut tekstiä. Totta kai se vaikutti muuhun ihan mielettömästi, että noin pienenä isä kuolee. Mutta semmoista ihan suoranaista, joka käsittelee sitä oman isän kuolemaa, mä en koskaan tehnyt ennen kuin Kodekoissa sen isä kuoli. Ja se oli just varmaan 2000-luvun alussa silloin noita aikoja, kun Karelia Express julkaistiin muistaakseni. Niin silloin kun mä sain korjata sen sävellyksen.